Ja morjesta! Tervetuloa taas uuden tuoteesittelyvideon pariin. Elikkä, niin kuin osa jo tietää, niin meille tuli varastolle eilen Louhen 17 senttinen jiki. Mistä tämmöiset isommat jikit on tunnettuja, niin erityisesti haueheittokalastuksesta sekä sitten kuhankalastuksesta. Kuhankalastuksessa mä sanoisin, että jos on esimerkiksi paljon pienempää kuhaa, mitä on tullut ja halutaan karsia pois, niin tämmöinen 17 senttinen jiki, kun laitetaan sinne, niin se karsii aika hyvin sitä alamittaista pois, mutta sitten taas niin kuin yli 42 senttiset, niin voi oikeinkin hyvin ottaa tähän kiinni. Ja sitten jos puhutaan yli 50 senttisistä, niin niillehän tämä alkaa olla niin, niin sanotusti luontaista saaliskalaa vielä lähempänä. Pystytään käyttämään helposti tosiaan normaalissa heittokalastuksessa, mutta myös täsmäkalastuksessa sekä sitten vertikaalikalastuksessa. Kokonaisuus on semmoinen 54 grammaa, mitä täällä on tällä hetkellä painoa. Esimerkiksi meidän Spintube Pro-paikki niin on noin 55 gramman asti suunniteltu, joten tätä esimerkiksi pystytään hyvin heittämään avokelalla ja sillä vavalla. Ja tätä on meiltä paljon ensinnäkin kysytty, tämmöistä vähän raskaampaa jikiä, joku puhuu haukikumeistakin, niin tässä sitä nyt on ja pakko myöntää, että itsekin on aika kovasti tätä odottanut. Ja lähdetään väreistä vähän kattoon, eli meiltä löytyy ensimmäisenä tosiaan tämä tuttu 108, eli tämmöinen glitter, aika luomu, oranssi vatta ja sit musta selkä. Sitten löytyy tämä vanha tuttu, oikein niinku kuuluisa haukiväri, eli tämmöinen punainen kautta oranssi ja sitten musta selkä, eli 103,6, niin tämä on kova väri hauelle. Sitten kans yksi suosituimmista väreistä, tämmöinen 110, erittäin luomu tämmöinen pikkukalaa jäljittelevä ja tosiaan tommosella pienellä iskupisteellä tuolla niin sanotusti kaulassa ja sitten mustalla selällä. Sitten on yksi parhaimmista kuhaväreistä, eli mennään tämmöiseen niin kuin vihertävää ja särttipyrstöön. Puhutaan sammakosta tai moottoriöljystä monesti. Niin tää on oikein hyvä kuhankalastuksessa ollut, mutta toimii myös hauelle. Sitten hei, vaikeiden päivien pelastaja, niin tämmönen oranssikeltainen, missä on pieni glitteri selässä, niin saa sitten niin kuin vaikeimpina päivinä sen hauen tai kuhan aktivoitumaan. Ensinnäkin tää poikkeaa vähän sen normaalista jikin kiinnityksestä. Eli kun me käytetään tämmöisiä isoja jikejä, niin koukku monesti kiinnitetään tänne alapuolelle, koska tässä koukussa alkaa olla aika paljon painoa, niin se vähän tasapainottaa se alapuolella oleva painosta uintia, sekä sitten saadaan tämä uimaan mahdollisimman hyvin puolelta toiselle. Eli yksinkertaisesti sen takia sitä koukkua ei näisi yleensä laita tuonne yläpuolelle. Sen lisäksi, koska meillä on tämä pikajikipää, joka voidaan irrottaa, ja mä kerron pikkusen, että millä tätä kannattaa säätää aina sen kalastuspaikan mukaan. Ja nyt tässä on tosiaan kiinni pelkästään tämä pikajikikoukku. Ja tällä meidän kannattaa kalastaa silloin, kun ollaan todella matalassa tai vesi on kylmää. Eli itse pitäisi nyrkkisääntönä semmoista 1,5 metrin vettä. Että jos on sen verran tai vähemmän, niin sitten voi uittaa pelkästään tällä. Sitten jos vesi on tosi lämmintä tai se syvyys alkaa olla kalastusalueella semmoista 2 metriä tai päälle, niin silloin kannattaa tästä klipsauttaa tämä pikajikipää kiinni. Tämä yksi harkoukun etu on siinä, että kala on ensinnäkin tosi helppo vapauttaa sitten, kun se on saatu haaviin, mutta toinen on se, että tämä on pikkusen etupainoinen tämä kärki tässä vieheessä, niin tämä suojaa ruohikolta ja samalla tämä kärki vielä blokkaa edestä sitä kasvustoa pois, jolloin tämä koukku saa olla todella rauhassa täällä vattapuolella ja todella hyvin väistelee sitten kaikki lumpeikot ja kaislikot, eli pystytään kalastamaan myös sieltä tosi matalasta ja vähän vaikeammalta alueelta. Tästä meidän isosta jikistä löytyy myös offsetin paikka, löytyy tuolta ja samaten selässä, eli tänne voi semmoisen 5/0 tai isomman offsetin myös asentaa. Sitten moni siellä tietääkin, joka on kalastanut isommilla jikeillä tai haukikumeilla aiemmin, että tämä ei ole ainoa niin sanottu koukutustyyli, mitä tälle voidaan tehdä, ja siihen mä näytän seuraavaksi toisen mahdollisuuden. Eli tosiaan nämä tulee valmiina näin, mutta varovasti ottamalla täältä saadaan tämä koukku, tulee täältä hyvin pois ja tämä jikin runko pysyy aika ehjänä. Eli tämä tulee pikkusen myöhemmin myyntiin, mutta yksinkertaisesti rikistä selitettynä, niin rikeistä löytyy yleensä tämmöinen ruuvi, mikä laitetaan tuohon jikin kiinni, sitten löytyy tämmöinen vaijeri, ja sitten on kolmihaarakoukkuja, mikä kiinnitetään tuohon jikiin. Tässä meidän rikissä on tehty useampi vaihtoehto, miten tämä kiinnitetään, ja mä näytän sen nyt. Eli otetaan tämä ruuvi. Tässä on sitten taas tuo jikin nokka. Yritetään mahdollisimman keskelle tähdätä
ja sitten vaan kierretään tämä jiki paikalleen. Eli tästä näin, ja sitten kun se on tuolla ihan kannassa, niin ollaan valmiita. Se ei sieltä lähde minnekään, se pitää hyvin tämän kiinni. Sitten meillä he jää nämä vaijeri ja nämä muutama kolmihaara tänne jäljelle, niin ne tulee tänne vatsan puolelle, ja tässä meidän rikissä on tämmöiset piikit, millä ne voi itse painaa tuonne runkoon. Sinne meni ensimmäinen, sekä sitten painetaan toinen tonne noin. Eli nyt me saadaan tehtyä tälle rikaus, missä nämä koukut tulee vapaana tässä vatsapuolella. Tätä mä suosittelen silloin, kun ollaan kalastamassa semmoisessa paikassa, missä ei oikeasti ole ruohikkoa, kaislikkoa, on syvempää vettä. Ja halutaan maksimoida se, että se kala jää kiinni. Eli tämä tartuttaa tosi hyvin, mutta samaten niin tämä kerää sitten paljon kaislikoa ja muuta ruohoa mukanansa. Eli tämä on semmoiselle niin sanotusti vesille, missä ei ole pohjakasvillisuutta, on syvempää, niin silloin tätä voi uittaa. Myös tämä meidän riki tulee 10 grammaisen pikajikipään kanssa, ja tämän voi tähän kiinnittää lisäpainoksi ihan samoilla niin sanotusti säännöillä kuin toi pikajikikoukunkin kanssa. Eli silloin kun on syvempää vettä, niin voidaan hakea tällä se lisävajoitus sinne. Tämä paino on käytännössä sen takia, että saadaan uppoamaan tämä pikkusen nopeammin tämä iso jiki sinne pohjaan. Sen lisäksi, että tässä on nämä piikit, niin voidaan käyttää myös toista tyyliä, joka on ehkä vielä kuitenkin semmoinen, mitä itse käytän enemmän, eli niin sanottua painamista. Eli täällä on tuo offsetti tila laitettu tuonne vatsan puolelle, niin joko sinne tai sitten tähän muuhun vatsaosaan, niin voidaan kiinnittää nämä kolmihaarat. Tämän etu on se, että tässä tapauksessa ne koukut on lähempänä jikiä, eli ne ei hae niin isolta alueelta sitä roskaa, ja ne pysyy vähän lähempänä runkoa. Ja se tekee myös sen, kun tämä on pikkuinen etupainoinen, niin toi keula, mikä menee edeltä, niin puskee vähän sitä isompaa roskaa ja muuta pois siitä, niin tämä ei ihan niin herkkaa sitten keräämään sitä likaa ja muuta. Mutta edelleen tämä ei ole kaikista paras vaihtoehto silloin, kun tiedetään, että on paljon lumpeikkoa ja muuta, niin silloin kannattaa mennä tuolla pikajikikoukulla, missä on vain se yksi väkäinen. Se on kaikista tehokkain siellä. Uittotyyleistä voidaan puhua muutamaa erilaista. Nämä on vähän semmoisia arkkitehtivieheitä niin sanotusti, että jokainen saa uittaa niin kuin haluaa, mutta yksinkertaisuudessaan todella helppoja uitettavia. Eli voidaan vetää ihan suoralla kelauksella, ei tarvitse pysähdyksiä, ei tarvitse uppotuksia, voidaan vetää vain suoralla kelauksella. Jos me tiedetään, että vesi on kylmää tai on syvempää vettä tai joku montti, joka halutaan kalastaa, niin sitten meidän kannattaa aina välillä vähän niin kuin jikauksessa, niin antaa vähän vajota tämän aina. Eli pidetään tauko kelauksesta, annetaan vajota. Riippuen sitten, että onko tässä laitettu pikajikipäätä painoksi vai ei, niin siitä riippuu, että kuinka kauan, mutta sillä lailla, että päästään lähemmäs sinne pohjaan. Ja kala ottaa yleensä tähän myös siihen liikkeeseen, eli toisin kuin normaali jikimaailmassa, niin tämä ei tarvitse sitä tavallaan sitä uppoamista, että se kala reagoi siihen ja ottaa. Että monesti tulee ihan suoraankin kelaukseen kiinni. Sitten pikkusen hei vielä tästä louhen uinnista, eli samaten kuin noissa pienemmissä, niin tässä on aika reilun kokoinen lapiopyrstö, mikä luo isoa, mutta samaan aikaan melko rauhallista liikettä puolilta toisille, mikä samalla taivuttaa tätä ohkaisempaa osuutta rungosta. Eli vaikka tämä ei ole ihan mahdottoman iso profiilinen, niin tällä saadaan sitä eloa ja näköä sinne veden alle, mutta kuitenkin, että se liike pysyy rauhallisena, mikä on meidän havaintojen mukaan tosi hyvä tuolle hauelle. Eli sitten kun puhutaan vähän isommasta hauesta ja varsinkin viileistä vesistä, niin iso profiili, mutta semmoinen rauhallinen, mutta leveä liike, niin tässä on juurikin sitä saatu. Ja se on se, mikä kalaa monesti houkuttelee. Samalla se imitoi hyvin näitä isompia särkikaloja tai lahnoja, jotka tämmöisessä niin sanotussa lepovaiheessa, kun ne möyrii tuolla lähellä pohjaa tai sitten välivedessä, niin se liike on melko rauhallinen, kun se plötköttelee siellä eteenpäin. Tässä tosiaan yksinkertaisimmillaan tämä meidän uutuus jiki, louhen 17 senttinen. Tällä on ensinnäkin hienoja kaloja saatu jo paljon. Paljon tullut saalispalautetta tätä pitkään testattiin ja edittiin, että mikä on se just se malli, mistä että lähdetään työstämään, ja tämä on oikeastaan ainakin omasta mielestäni just sitä, mitä tämän kokoisen jikin pitää hauen ja kuhan kalastuksessa olla. Ja kiitos paljon teille, että teiltä tulee palautetta, testaatte meidän tuotteita, ja sen pohjalta on sitten aina helpompi kehittää niitä tulevia tuotteita sekä päivittää tietysti myös vanhoja. Kiitokset kaikille videosta, käykää kalalla, siellä on hauen kalastuskausi esimerkiksi aika kuumana tällä hetkellä. Ei muuta kuin kireitä siimoja ja kiitos.